Hei! Tällä lyhyellä videolla pohditaan sitä, mitä systeemiajattelu oikein tarkoittaa ja millaisilla pedagogisilla valinnoilla opiskelijoiden kestävyysosaamista voidaan systeemiajattelun näkökulmasta edistää. No mitä sillä systeemiajattelulla sitten tarkoitetaan? Kaiken kaikkiaan se tarkoittaa ilmiöiden ja järjestelmien hahmottamista kokonaisuuksina. Systeemiajattelussa näitä isoja kokonaisuuksia tarkastellaan sen osien välisinä suhteina ja keskinäisinä riippuvuuksina. Voidakseen nähdä nämä kokonaisuuden osien väliset suhteet, kokonaisuus pilkotaan pienemmiksi osiksi tai näkökulmiksi. Hyödyllistä on myös pohtia sitä, mitkä ilmiön tai asian ulkopuoliset tekijät vaikuttavat siihen, jotta oman alan todellisuus hahmottuu suhteessa muihin, paikallisiin, kansallisiin ja globaaleihin konteksteihin ja aloihin. Näin voidaan nähdä ilmiön monimutkaisuus ja siihen vaikuttavat useat tekijät ja niiden väliset suhteet. Systeemiajattelu siis tarkoittaa ilmiöiden hahmottamista kokonaisuutena, sen osien tunnistamista sekä osien välisten suhteiden ja riippuvuuksien näkemistä. Näitä suhteita ja riippuvuuksia tarkastellaan sekä ilmiön sisällä että eri ilmiöiden välillä. Jokaisen tuotteen valmistamisen tai palvelun tuottamisen takana on varsin monimutkainen systeemi. Esimerkiksi minkä tahansa tuotteen valmistaminen edellyttää muun muassa raaka-aineita, työvoimaa ja energiaa. Kaikkien näiden valitsemisen taustalla on vuorovaikutusta ja kestävyyteen liittyviä päätöksiä. Kestävyysosaamisen kannalta systeemiajattelun vahvistaminen on välttämätöntä, jotta oppijat voivat ymmärtää monimutkaisia kestävyysongelmia ja niiden kehityskulkuja. Opiskelijoiden systeemiajattelun edistäminen opettajan työnä on arkisia pedagogisia valintoja, jotka koskevat niin oppimisympäristöjä kuin erilaisia opetus- ja arviointimenetelmiä. Systeemiajattelun vahvistamisen näkökulmasta pedagogisten valintojesi tulisi mahdollistaa oman alan ilmiöihin liittyvä erilaisten näkökulmien pohdinta ja niiden jäsentely. Kannattaakin pohtia, millä eri tavoin kokonaisuus voidaan hahmottaa osina ja minkälaisia yhteyksiä osien välillä voidaan hahmottaa. Entä millaisia opetusmenetelmiä hyödyntämällä tämä ilmiöiden monimutkaisuus ja epävarmuudet saadaan esiin? Systeemiajattelun edistäminen pedagogisina valintoina tarkoittaa myös sitä, millaisin keinoin voisit vahvistaa opiskelijoiden ongelmanratkaisukykyä sekä mahdollistaa kestävään kehitykseen liittyvien haasteiden analysoinnin, tulkinnan ja arvioinnin. Pedagogisten valintojen avulla voitkin tarjota opiskelijoille mahdollisuuden tutkimiseen ja kokeilemiseen. Systeemiajattelun näkökulmasta tämä voisi liittyä vaikkapa siihen, että kokonaisuuden yhtä osaa tai asiaa muutetaan ja tarkastellaan, minkälaisia vaikutuksia sillä on kokonaisuuden toimintaan. Näin voidaan löytää uusia toimintamahdollisuuksia ja vahvistaa opiskelijoiden uskoa omiin vaikutusmahdollisuuksiin kestävyyshaasteiden edessä. Ilmiöpohjainen oppiminen on yksi esimerkki pedagogisesta mallista, joka tarjoaa mahdollisuuden ilmiöiden monipuoliseen tarkasteluun ja systeemiajattelun edistämiseen. Ja voisiko systeemiajattelun kehittymistä edistää sinun opetusalallasi hyödyntämällä monialaisia ja tutkintorajat ylittäviä oppimiskokonaisuuksia, joissa erilainen ajattelu ja näkökulmat sekä monenlaiset vaikutusten kytkennät pääsisivät esiin? Minkälainen ilmiö kestävyyden tai vastuullisuuden näkökulmasta eri aloja voisi yhdistää? Kiitos mielenkiinnostasi ja innostusta kestävyysosaamista vahvistavan pedagogiikan oppimiseen.